No niin, ja taas normaali kesäpäivä ja teinit ovat kukkaispoikia ja löysivät jostakin kukkia. Kukki sai jostakin huumetta. Sitä siellä on opiumia. Se varmaan itsekin maistaa. Kuva. Aa, tässä lukee tästä Teemu. Kuinka monta tossa tää on? Aivan meillä on vaatteet päällä? Onpas mukava päivä. Voisi ottaa vaikka aurinko. Naapuri! Aikot paljon. Onneksi oli vanha nyt tämä kalasnikami mukaan. Ois! Ammutaan 10 laukausta hallitusti 50 metrin etäisyydeltä. Tuli. On kielletty. Miksi? Mitä? Pop pop!